ettei me ammuta sähköputki. Ihan kivan näköinen tuli näin niin kuin mun silmällä katsottuna tästä katosta, mutta mitäs sano? Nyt on katto valmis, siellä on toi sun ikioma kuvio katossa. Tuliks tästä sun näköinen? Joo, vähän se oli hankala tehdä, mutta ihan hyvältä se näyttää. Tässä oli meidän kaikkiamme tällä kertaa. Viikon kuluttua me ollaan sitten Arin kanssa sekaisin kuin seinäkellot, nimittäin me ollaan aika... 3-vuotinen koulu. Eli me saadaan varmaankin Arin kanssa susta vähän apuja tähän meidän touhuiluun. Joo. Eli me tehdään Arin kanssa vähän rankempia hommia ja sä näytät sitä taiteellista puolta, eikö niin, että sä on leveetä? On. Saa nähdä, miten me saadaan se kestämään siellä. Hyvin te saa.